Tällä videolla puhun vähän siitä, että mitä jos on luottamuspula suhteessa. Lähdetään siitä, että, että luottamuspulaan on aina joku syy, mutta missä se syy on, niin se ei ole ihan niin ykselitteistä tai aina edes helposti tunnistettavaa. Ja se mun mielestä vaatii saasta rehellistä. Suhteen tutkimista, mutta myös sen oman elämän historian ja sen vaikutuksen tutkimista. Mut lähdetään nyt tietysti ihan siitä, että ennen kaikkea, että jos suhteessa on luottamuspulaa, niin se vääjäämättä tuo suhteeseen ahdistusta, turvattomuutta ja se nyt voi vähän niin kuin ulospäin näyttäytyä ihmisillä eri tavoin. Toiset reagoi luottamuspulaan. Sillä lailla, että ne lähtee jatkuvasti epäilemään, että voinko mä luottaa suhun. Vähän niin kuin kaikkialla näkee riskejä siitä, että mikä kaikki voi kertoa siitä, että mä en ole tässä turvassa, tässä ei ole luottamusta, eli semmoinen, vähän niin kuin kiintymysvaisto ylivirittyneessä tilassa, että onko mä turvassa, onko mä turvassa, onko mä turvassa. Tai sitten toinen tapa, miten me saatetaan reagoida siihen turvattomuuteen tai luottamuspulaan, epäluottamukseen, on sellainen tietty vetäytyvä tapa, että me ollaan jo vähän niin kuin päätetty, että kehenkään ei voi kuitenkaan luottaa, joten mä en edes avaa itseäni kenellekään haavoittuvaisella, jotenkin läheisellä, aidolla tavalla. Eli toinen liittyy sellaiseen, että mä kontrolloin sillä sitä, etten tulisi pettyneeksi, ettei mua sattuisi, etten mä edes alti, altista itseäni sellaiselle aidolle haavoittuvaisuudelle. Ja toinen taas koittaa ehkä kontrolloida saamalla jatkuvasti tietoa, saamalla jotenkin vihjeitä siitä, että onko mä turvassa, onko mä turvassa, onko mä turvassa. Ja jos me puhutaan nyt näistä näiden kiintymysmallien kautta, niin silloin meidän tarvitsee tarkastella sitä, että, että mitä siellä elämän historiassa, mitä niissä varhaisissa vuorovaikutussuhteissa, onko ne ollut turvallisia. Tämä luottamus, sehän on paljon enemmän kuin vaan se, että onko, voinko täysin sataprosenttisesti luottaa sinuun, vaan luottamus koostuu kyllä aika monista asioista. Tämän kiintymyssuhde näkökulman mukaan, niin luottamus turva tulee siitä, että me koetaan, että meille tärkeä ihminen on tunnetasolla saatavilla, se on tavoitettavissa ja sen lisäksi se niin vastaa meille. En tarkoita nyt, että se vastaa mun viesteihin tai, tai no, sekin on varmasti ihan positiivista, jos näin. Mutta se, että, että jos me, me kaivataan tai meillä on joku tarve puhua tai meillä on joskus voimakas tunne, niin jollain tavoin, jollain kohtuullisella aikavälillä me saadaan siltä kumppanilta joku vaste, joka viestii siitä, että sä et ole yksin ja mä kuulen sua. Ja huom, tämä ei nyt tarkoita sitä, että kumppanin pitäisi ottaa pois joku tunne tai niin ratkaista se, vaan olla, olla, saatavilla ja, ja vastata myötätuntoisella ä, tavalla. Lisäksi tätä luottamusta turvaa tuo sen molemminpuolinen haavoittuvaisuus. No jos sitten taas mietitään niitä, niitä tota, asioita, jotka rikkoo luottamusta, niin totta kai me voidaan miettiä jo heti alkuun tällaisia, no ne on tänä päivänä kauhean yleisiä, mutta tavallaan niin kuin brutaaleja kiintymyssuhdehaavoja, joita on ihan selkeästi pettäminen, toistuva krooninen valehtelu, yksin jättäminen elämän vaikeissa hetkissä, äkillinen hylkääminen, toisen voimakas mitätöinti, haukkuminen. Ne on niin tavallaan ihan selkeitä kiintymyssuhde, traumoja ja jossain määrin jopa niin kuin henkistä väkivaltaa. Ja nämä totta kai horjuttaa kenen hyvänsä luottamusta. ja Se, mikä on mun mielestä tosi surullista, on se, että on paljon ihmisiä, jotka on tällaisissa suhteissa, joissa luottamusta on rikottu isolla tavalla, ja sitten se, kenen luottamusta on rikottu, syyttää itseään. Ja se on jotenkin semmoinen asia, minkä mun mielestä, oh, se on niin väärin, se on niin, niin väärin. Ja tämä osapuoli siis, joka syyttää itseään, niin usein kokee, että, että mä en ollut riittävän hyvä, mä en ollut tarpeeksi rakastettava, tai että mun pitäisi vaan nyt luottaa enempi, tai jotain muuta, että tässä on vaan nyt mun, mun, traumoista kyse, niin jotenkin haluan vaan heti sen sanoa, että toinen ihminen on vastuussa hänen käyttäytymisestä ja hänen teoista, ja se ei koskaan kerro toisen rakastettavuudesta tai arvosta tai niin kuin mistään muusta sellaisesta. Mutta on niin kuin selvää, että jos siellä meidän suhteessa tai aiemmissa suhteissa on ollut näitä kiintymystraumoja tai asioita, jotka on muutenkin niin kuin horjuttanut luottamusta, niin se herkästi kyllä, voisin sanoa, että se rikkoo meidän perusturvan kokemusta, mutta se horjuttaa sitä. Ja tähän meillä ihmisillä on nyt erilainen kantokyky tai resilienssi, jos haluaa sellaista hienoa termiä käyttää. Se meidän kiintymyssuhde, mikä siellä on pohjalla, niin vaikuttaa siihen, että miten me tavallaan käsitellään tällaisia isoja pettymyksiä, jättääkö ne meihin miten syvän jäljen. Ja kuitenkin on tärkeää ymmärtää, että me vääjäämättä jotenkin tuodaan se menneisyys nykyhetken suhteisiin tai ainakin herkästi oletetaan, että jos joskus on näin käynyt, niin näin, näin voi käydä. Me tavallaan niin kuin osataan pelätä tiettyjä asioita. Ja Siksi on yksi jotenkin rankimmista asioista, mitä voi sanoa ihmiselle, joka on kokenut kiintymystraumoja tai näitä isoja petetyksitulon kokemuksia luottamuksen alueella, että Sun pitäisi vaan luottaa. Tai elä vaan tässä hetkessä. Eli niin, kuin niin kivoja ajatuksia kuin ne onkin, mutta jos me nyt puhutaan ihan oikeasti just kiintymys traumasta, niin se ei ole järjellä ratkastavissa. Silloin kun se epäily tai pelko siitä, että voisinko luottaa, voisinko luottaa, kun se tila tulee, niin me ollaan hyvin sellaisessa primitiivisessä selviytymistilassa. Ja silloin kun se menee niin kuin hermostoon, niin mikään määrä järkeä ei pysty puhumaan meitä pois siitä, että luotat vaan, luotat vaan, luotat vaan. Ja tämän on myös itse kokenut, kun niitä haavoja on taustalla, että, että sitten. Kun uudessa suhteessa, tai nyt se ei ole enää niin uusi uusisuuden, mutta kuitenkin, kun ne omat epäilyt ja pelot iski, niin mun täytyy vaan huomata se, että okei, että nyt kun tämä on mennyt tähän hermostoon, niin mulla ei oikein ole muut vaihtoehtoja kuin täristä se pois tai itkeä se pois. Että kun se on mennyt sinne kehoon, niin tässä se nyt on. Mä ehkä nyt vähän huonosti tätä selitin, mutta yritän sanoa sitä, että niitä ei voi tai tarvitse järkeillä pois. Se paimillaan vaan lisää sitä häpeää. että nyt musta on joku vika, kun musta nousee tällaista. Parhaimmillaan on se, että jos sä pystyt itse pysyä myötätuntoisena itsellesi ja vaikka tärisee sen, kivun läpi, että okei, okay, mä huomaan sua pelottaa, mä en nyt jätä sua, niin se voi olla hyvin kannatteleva eheyttävä kokemus ja lopultahan onkin kyse siitä että me ei itse jätetä itseämme, me ei itse äh, petetä itseämme eli miten löytää niitä keinoja silloin kun ne epäilyt iskee niin <tuh> Olla hylkäämättä itteä, rauhoitella itseä ja sallia että okei, nyt tähän muhaavaan on, on osunut ja tämä tää on, tää on fine. Mutta sitten me tarvitaan sitä reality checkiä tähän hetkeen ja tähän päivään, että okei, että onko nämä mussa heräävät pelot, onko ne jotenkin valideja, jos mä peilaan niitä tähän suhteeseen, jossa mä nyt oon. Onko nämä niitä menneisyyden kaikuja vai onko tässä suhteessa oikeasti jotain sellaista, mitä on vaikka rikottu, joka, joka vaati sellaista eheytymistä tai rajojen selkeyttämistä tai luottamuksen korjaamista. Et mikä tavallaan niinku tulee mistäkin? Et me voidaan niinku kohdistaa se hoito oikealle alueelle. Koska mikään määrä sitä, että mä hoidan vaan mun menneisyyden traumoja, mä hoidan vaan mun menneisyyden traumoja, ä, ei auta, jos sitä luottamusta jatkuvasti rikotaan tässä päivässä. Ja, ja sama, sama niin kuin toistepäin, että mikä määrä sitä, että koitetaan tässä päivässä olevia asioita jotenkin korjata, jos ne juuret on siellä menneessä, eikä mikään niin kuin realistisesti viittaa siihen, että tässä päivässä olisi jotenkin sitä oikeaa luottamusta särkevää toimintaa tai siihen liittyviä tekoja. Eli aika complicated homma, ja aika monesti tietysti on niin, että, että, ihmisellä on, tai että niitä on kumpaakin, ei tietenkään aina, mutta monesti läheisriippuvuuteen taipuvaisilla on näin, että ne että tavallaan haavan juuret, turvattomuuden juuret, niitä on jo paljon siellä lapsuudessa. Ja ehkä siksi, että on niin adaptoitunut tietynlaisen tai sopeutunut tietynlaisen tapaan olla suhteessa, niin sitten on alitajuisesti valinnutkin sellaisen kumppanin, jossa ne tietyt haavat niin kun, Tulee uudelleen hierityksessä tai nousee uudelleen näkyvillä. Mut jotenkin se, se on mun mielestä surullista, kun sitä jonkun verran kuulee, että toista syytetään, että sulla on vaan luottamusongelmia, jos siinä suhteessa kuitenkin jatkuvasti sitä luottamusta eräällä tavalla horjutetaan. Mutta toki tänä päivänä on tosi monenlaisia tapoja olla suhteessa. Jokainen saa rehellisesti valita omansa. Ja mun tarkoitus ei ole siis tuputtaa täältä jotain, että tätä luottamus nyt on, vaan enempi kannustaa sitä, että jokainen saa sitä itse reflektoida, että mitä se sulle tarkoittaa. Ja mä suosittelen käyttää myös tätä meidän viisasta kehoa siihen tiettynä kompassina. Että et joskus meidän kehokin viestii aika paljon sitä, että missä mä voin ja niin kun, levähtää, missä mun keho rentoutuu, missä mä tunnen, että mä oon turvassa. Tähän me usein tarvitaan just sitä emotionaalista läsnäoloa, vastaavuutta, aitoa haavoittuvaisuutta, tilaa tulla kuulluksi ja nähdyksi. Se on, se on niin kun ihan tavallaan, no mitä voisi sanoa, luonnonlaki, että kun sellaiset asiat toteutuu, niin meidän keho usein herkemmin rentoutuu pystyy rentoutumaan siihen suhteeseen, siihen vuorovaikutukseen, ole oma itsensä. Taas, jos siellä on jatkuvaa sellaista tunnetason poissaoloa, mitätöintiä, syyttämistä, epäjohdonmukaisuutta, salailua, niin Totta kai meidän kehokin reagoi ja aisti, että hei hei hei, että nyt niin kuin hälytyskellot, että tässä ei kaikki ole ihan, ihan linjassa keskenään. Ja toki meidän keho voi herkästi reagoida myös niistä traumamuistoista käsin, en sitä ollenkaan tarkoita, mutta yritän sanoa sitä, että kun me ollaan joskus niin taipuvaisia siihen ylikelaamiseen, että joskus voi ihan siirtää huomiota. Tähän kehoon, tähän ihan lähelle, rauhoittaa, maadottaa ja palata sen ääreen, että, että mä en, en jätä mua. Um, isoja juttuja, joista voisi varmasti puhua paljon pidempäänkin. Uh, tällä kertaa en kuitenkaan nyt niin tee, vaan kannustan jokaista pohtii itsensä kohdalla sitä, että mitä se luottamus sulle tarkoittaa ja miltä se sun kehossa tuntuu kun sä luotat ja mitä, mitä se on silloin, kun et luota. Ja ennen kaikkea, että kun ja uskon, että siellä luultavasti on ihmisiä kuulolla, jotka ehkä on parhaimmillaan tai on ollut suhteissa, jossa luottamusta on rikottu, niin jotenkin tiedä se, että se ei ole millään tavoin sun vika tai kerro siitä, että et olisi rakastettava tai rakkauden arvoinen. Vinkkaan vielä siitä, että mun aito ja läheinen parisuhde-verkkokurssi on syyskuun ensimmäisen päivään asti tarjouksessa 59 euroa. on normisti siis 99 euroa. Ja tämmöinen seitsemän osanen verkkokurssi, jonka voi siis käydä yksin tai yhdessä. Ja mä en nyt suosittele tätä kurssia yhdessä käytäväksi silloin, jos on traumakemia suhteessa tai suhteessa, jossa on henkistä väkivaltaa, silloin mä suosittelen enemmän, että se kannattaa käydä yksin, kannattaa, tai että voit sieltä niin myös saada sitä ymmärrystä, että mikä kuuluu ja minkälaisia asioita terveeseen parisuhteeseen kuuluu ja miten lisätä sitä omaa itsetuntemusta. Jos taas parilla on niin kun yhteinen halu aidosti lisätä luottamusta, turvaa, aitoa läheisyyttä ja kummallakin on valmius siihen itsereflektioon, niin sitten suosittelen tätä kurssia myös yhdessä käytäväksi. Mutta voi siis tosiaan osallistua yksin tai yhdessä. Kurssi löytyy www.inhimillinenitsetuntemus.fi tai sitten tuolta mun bion linkistä.